Legendaarinen 3 eri lipun alla taistellut sotasankari Lauri Törni, Larry Thorne, haudattiin juhlallisesti Washington DC:n kupeeseen Arlingtonin sotilashautausmaalle 26. kesäkuuta. Mannerheimin ristin ritari Lauri Törni palveli sekä Suomen että Saksan armeijassa toisessa maailmansodassa. Hän katosi palvellessaan Yhdysvaltain erikoisjoukoissa Vietnamissa 1965. Sota päättyi 1975, mutta vasta nyt, lähes 38 vuotta myöhemmin, amerikkalaisten isännöimä etsintäpartio varmisti 4 vuotta sitten tekemänsä löydöt. Törnin tapaus 0174 voitiin sulkea. Sinä saavutit jo rauhan. Me taistelemme vielä. Arlingtonin siunaustilaisuuden jälkeen osasto Törnin aseveljet pitivät muistotilaisuuden Porin prikaatissa Säkylässä viime torstaina. Olit tärkeä Suomelle.